Terve vaan, täällä ollaan te Sirtuksen backerillä. Meillä on ilmantunut tämmönen GoPro Hero 3. Ja ajateltiin, että ei avattu sitä vielä etukäteen, vaan unboxataan se nyt videolla. Sen lisäksi mä on omasta takaa hankittu tämmönen klämppi, mikä unboxataan nyt kans. Tää on sieltä kyllä jo pahamaineiselta hullulta päivältä homma. Voitais unlockata ja unboxata tää ensiksi tää klämppi. Onks tähän joku hieno tapa aloittaa? En mä usko. Mäkään. Mä veikkaan, että mä avasin ite ehkä sen. Onkohan toi saksikamaa vai? Tää on ihan vaan liimalla tää kiihjulla. Saadaanko tätä edes auki? Tää on vähän tällainen nyt ajan palasiksi. Ei oikein voi mitään. Tosta lähtee. Hienosti tuli auki. Vittu joo. Kahdessa osassa. Tommonen. Käsivarsi. Ja sit päätä käykki. Koita laittaa se korvaa. En koita, koitin kerran, varmasti koita. Mites tää menee? Homma jotenkin tällä. Onko näin? Siinä tässä on, että... Semmonen. Tää on erittäin hieno. Tää on sitä yksi hienompia pakkauksia, kun tiedän. Lähtee ensiksi tää. Täällä ei ole mitään sisältöä. Sen jälkeen tämmönen teippi. Hienosti lähtee. Kohta olemme rajan takaisin. Noin. Semmonen teippi. Sitten tää kupu. Tää ei oo kiinni tässä. Okei. Sitten se lähtee irti. Sen voi laittaa sinne voi laittaa jonkun palkinnon sisään. Mitäs tää sit tulee? Noin. Se on kiinni tässä. Kato, tässä kannassa. Tollaset. No niin. No niin. Ja tulee visitgobro.com. Hermo heti, että downloadaan manuaali. Ja eikä siinä jotain wifi-remoten noita. Tän saa täältä irti tän systeemi itse video. Aika tiukkaan tää on tää kiinni. Se on ehkä ihan hyvä. Se on silti vielä kaiken lisäksi liimattu tää kanteen. Olisiko tää kuulun ottaa kuule irti? Kyllähän monet käyttää nimenomaan sinne jalustana. Leiviä, minkä sä just irrotat siitä. Tähän aikaan nyt tää on vähän nyt tämmöstä brutaalia. Tää oli niin hieno tää laatikko, että mä en nyt oikein oo ihan varma, että oliks tää nyt tosi siistiä, että meni tuhossa. Se on niinku semmonen. Mitäs muuta täällä on? Tämmönen ihan hieno mekanismi aukee tästä tää. Näin. Tää on tämmönen pseudo-aklemainen, mut sit kyllä vähän. Sitten oli pieni pettymys, kaikki on tässä hirveässä kasassa vaan tuo alhaalla. Eka niinku koko ajan tosi hienosti pakattu, mut sitten. Onks tää vielä joku juttu täällä lopussa vai onks tää vaan korotus täällä? Ei tuo varmaan oo enää mitään. En mä usko. Tuskin. Okei. Katsotaan mitä tää on. Täällä on tämmönen. Katsotaan teippiä. Niin mä kans katsoin. 3M teippiä. Jotain postit lappuja täällä. Mut toi on ihan jäätävää, että koetat siis... sillä lailla läpällä laittaa se vaikka tohon flipperiin kiinni. Niin se lähe enää irti. Niin. Joo. Et sen saa ottaa jollain veitsellä sieltä irti sit sen jälkeen. No tässä on kaksi tämmöstä niinku kenkää, mitkä sit voi laittaa kiinni johonkin. Toinen on vähän niinku kaareva, toinen on suora. Tää on ehkä, tän voi laittaa ehkä jokin kypärään tai johonkin varmaan, tiiäks, se on kaareva. Tän voi laittaa autoikkunaa tai johonkin. Sitten on joku tämmönen klämppi, mistä mulla ei mitään hajua. Mä laitan nää ehkä takas, mä en ehkä nyt käytä niitä. Sitten seuraavaksi. What is this? Ei niinku mitään hajuu. No, se on joku. Se varmaan selviää joskus. Sitten! Mä veikkaan, että tää liittyy jotenkin tähän. Ehkä. Oisko? En mä oikein.
Mut nää antais jotain kiinnikkeitä, siis tohonhan noi menee. Varmaan. Joo, sitten USB-johto. Mikä tää? Miks se lataa tota sitä remotea. Okei. Okay. Niinpä onkin. Joo. En ole koskaan käyttänyt, enkä käytä. Se menee siihen remoteen, se piuha, ja tää piuha menee itse GoPro. Kyllä. Eli tämmönen ihan perus. Ihan normaali. Mini USB. Sitten on tämmönen avainrinkula. Sitten on joku. I don't know what. Kato keissin takapuoli. Tai joo, sä katsot aina, mistä saa paremmin äänet, mutta se ei ole vesitiivis, koska siinä on reikiä. Ei kannata mennä siihen halpaan, että laittaa aina pistää sitten pitiin. Sitten on tämmönen pieni vaatimaton juttu kuin akku. Ilmeisesti. Ja sen jälkeen tärkeimmät, eli syy minkä takia tää on ostettu tää koko laite. Eli tarkkaan. Kyllä. Okei, se oli tämän laatikon sisältä. Lopuksi meillä jää enää tämä. Mä en oikeesti ole yhtään varma, että osaanko mä ottaa näitä irti tästä asiaa. Tää on varmaan niinku näilläkin. Joo. Näin. Tää remote. Tommonen on se remote. Se oli tossa kiinni näillä tämmösillä. Mitä nää nyt on sitten? No, näillä kuitenkin. Kertokaa mitä nää on. Laittakaa kommentteja, kertokaa mitä, mikä näiden nimi on, nää jutut. Tämmöset millä kiinnitellään. Jotain hautalankaa. No niin, eli tää on se remote. Tällä voi sit painaa rekkiä niinku kauempaa, jos tuntuu. Mutta tää tukee myös sitä puhelinäppiä, eikö pidä paikkansa. Kyllä. Et voi myös puhelimelta painaa sen päälle. Osaatko sanoa, onko jotain etuja siihen, että käyttäis tätä? Ennakos haukeillut tota, niin en tiiä. No, tää on melkein yhtä isokin kuin puhelin, ettei sit ihan paljon sellaista tilaa. Okei, sitten on tämä. Remove. Ja sitten se lähtee. No, hyvä minä. Eli tää oli tää jalusta, millä se oli kiinni. Ihan tommonen vaan. Se on ehkä hyvä säilyttää silti. Ja sit lopuks on tää itse kamera. Se on tässä tää kamera. En mä tätä uskalla enemmän puhua. Koska me rikoon. Täällä on sisällä, sen saa täältä pois vissiin täältä kotelosta, jos oikeesti haluaa. En mä ehkä edes halua. Mut hei, se oli semmonen unboxaus. Kertokaa mulle, mitä ne oli ne kiinnitettävät jutut. Nähdään ensi kerralla.